Se hirveän hitaasti laskee, huomaat sä Bella? Se laski paljon nopeammin silloin. Sieltä löytyy Elias. No niin. Varovasti. Ai teillä on 4 hosut. Aivan mitä Elias? Ethän vaan tökkäse sen kasvoihin yhtään sillä, ethän vaan. Ei, tänne vaan vaata, tonne vatsan selviin vaan. Kyllä varmaan tiedä, että Bella sano se Elias Jesselle, että ei saa syödä sitä palloa. Näitkö sä Elias tällaisen mummulla? Halipupun. Joko hauska halipupu? Kenellä? Al. 1, 2, missä sä lasket? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Löytyy. Niin. Jesse paljasti. Niin ihan vaan ei jos näin. Niin. Mielestäni toi oli nyt vähän niin kuin epäreilu. Piilos on kauhean hauskaa. Viimeistä me leikittiin täällä.